tänään on Linnunradan pienobaarissa aivan erityisen hieno ilta. Nimittäin Juice Leskinen ei ole ollut televisiokameroiden edessä viimeiseen 10 vuoteen, mutta hän on täällä tänä iltana. Tapamme myöskin italialaisen Zuccheron. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, Suomesta löytyy kyllä todella harvoja todellisia naisrokkareita, mutta tässä on yksi sellainen, nimittäin Muska. Terve. Terve. Kirjeitä postikorttiin, oliko se vuosi 1971? Joo, luultavasti. Mun täytyy kysyä, tää on todennäköisesti hyvin tyhmä kysymys, nimittäin miten sä oot pysynyt noin nuorena? Onko se tää ikuinen liikkuminen? Ja... Tää on varmaan liike-edinä, mutta kiitos tosta. Toi oli. Kiitos, kiitos. Mä en osaa vastata tuohon. Se on elämän eliksiiri, niin kuin, että pitäisi vaan katsoa asioita positiivisesti, vaikka olisi kuin rankkaa. Ehkä se, kun me nähdään sut nyt lavalla, niin me ymmärretään se salaisuus. Ole hyvä. Kiitos. Nyt ensimmäisen kerran lavalla livenä esiintymässä. Mä olen Kirkan esiintymässä monta kertaa. Mä en voinut olla siis kiinnittämättä huomioon. Teillä on sama jalanliike, samat maneerit. Eikö se ole kumma? Oletteko niinku treenannut niitä yhdessä? Ei, kun se on jotain ihan... Se, en mä tiedä, se on varmaan siis... Tää on pakko olla tätä jotain perimää. Mäkin olen kauhistunut, kun mä katsoin tätä samaa juttu. Ei voi olla. Liikkeetkin joskus on ihan samat. Se on outo, koska ei me kumpikaan olla koskaan kyllä treenattu mihinkään suuntaan. Ja samantyyppinen lauluääni. Sekin no, vielä kiitos oikein. Joo, hienoa. Joo, ja
Niin, ne. Kiitos. Mutta puheääni sulle yleensä on näin käheä. Ei, joo. Mitäs nyt on tapahtunut? Oletko sä saanut tämän syysflunssan niin kuin kaikki? Joo, mä sain ensin flunssan ja sitten mä oon käynyt koko ajan keikoilla ja sitten tuli ne kauheat, mä kävin spesialistilla, joka sanoi, että sulla on hirveät sellaiset vesirakkulat, niin kuin kummankin äänihuulen siellä kummassakin äänihuulessa. Sitten ne aina välillä pullistuu ja sitten ne laskee. Ja nyt ne on erittäin pullistuneet. Oi herra jäs. Joo. Ja ne täytyy vaan sitten, että jotta ne ikuisiksi ajaksi häviäisi, niin ne täytyy sitten sille kuoria pois nukutusleikkaus. Laulajalle aika traaginen. On se sellainen, mutta kun sen kanssa oppii elää, että tämä on jatkunut niin kauan, että ei se sitten haittaa elämästä. Tekniikka on kehittynyt niin paljon, että se niin kuin peittoo aika paljon, jos ihan totta puhutaan. No, sä asuit monta vuotta lämpimissä olosuhteissa. Joo. Los Angelesissa. Joo. Mikä sä asut lähteä sinä aikoina? Mä olin musiikillisissa niin kuin kuvioissa sillä lailla, että oli paljon tekemistä blues, rhythm and blues bändien kanssa. Ja sitten nämä ukkelit aina niin kuin houkutteli, että mitä te täällä teette, tulkaa sinne suureen maailmaan tsekkaamaan. Että kyllä te voitte sieltäkin käsin niin kuin hoitaa näitä rundeja ja kaikkea tällaista. Ja sitten eräänä päivänä niin tuli täydellinen sellainen, niin kuin, täytyy myöntää, että Suomessa oli kyllä kauhean sellainen jotenkin sellainen, vaikka ei niin kuin hirveästi ole niin kuin elämässä niin kuin joutunut niin kuin pahoja juttuja eteen, mutta joka tapauksessa niin kuin sellainen kauhean sellainen niin kuin atmosfääri oli 70- ja 80-luvulla. Nykyään oli lehdissä. Kireä ja niin. Semmoinen suljettu yhteisö ja jotenkin tuntui jotenkin, että pipo rupesi kiristää suoraan sanoen. Niin sitten kun tarjoutui sellainen mahdollisuus, oli kaikki niin kuin kondiksessa, että Herran Jumala, että pääsee niin kuin jonnekin lämpimään palmujen alle, niin eikö kuka tahansa varmaan lähtisi, me lähdettiin. Ja viivyttiin sitten 6 vuotta. Pitkä aika. Tuossa kun sanoit tuon lehdistön, niin nykyään lehdistö kohtelee sua erittäin hyvin ja sä oot erittäin arvostettu, mutta se ei aina ollut niin. Miksi sä luulet, että se ei silloin? Se on varmaan monistakin seikoista kiinni ja ennen kaikkea ehkä on aika paljon siitäkin kiinni, että moni lehdistön ihminen niin ei koskaan käy livenä katsomassa ketään niin kuin ikinä näe. Siis kerta kaikkiaan ne kirjoittelee kyllä hölynpölyästi niitä näitä. Monet kirjoittaa ihan hyviäkin juttuja, mutta suurin osa on niin kuin tjök. Ehkä siitä, että ne ei edes tunne koko persona. Se on vaan se hetkellinen niin kuin haastattelutuokio, ja joka perustuu niin kuin täysin niin kuin loppujen lopuksi niin musiikillinen osa. Musiikillisesta niin kuin ehkä osaamista ei löydykään sieltä niin kuin taustalta. Mm. No 6 Los Angeles vuoden jälkeen, mikä sai sut palaamaan takaisin Suomeen? Niin. Se oli tietysti, että se oli nähty se mesta, mutta se ei ollut pelkästään se. Siellä oli maanjäristys hirvittävän kova kamala. Ja se nyt tällä kertaa sitten keskus osui hirveän lähellä sinne meidän asuinpaikkaan. Se oli sitten se, kun tiiliskivet rupesi tippua päähän. Mutta kun veri vetää maailmalle, niin yleensä sitten vetää aina. Aina haluaa lähteä taas uudestaan jonnekin muualle. Onko sun kohdalla näin? On. Se on jatkuva niin kuin sellainen. Mä viihdyn nyt 90-luvun, niin kuin tämä mesta, tämähän on ihan muuttunut todella positiiviseen suuntaan. Mä viihdyn erittäin hyvin, mutta mä oon tietysti sen 6 vuoden jälkeen esimerkiksi siellä niin paljon hyviä kavereita ja ystäviä. Ne koko ajan niin kuin käydään fax-vaihtoja, koska te tuutte. Siis mulla on ikävä sinne suorastaan, mutta nyt ollaan tässä ja tehdään tää juttu. Ja mut sulla on täällä Suomessa aivan suunnaton tukijoukko, siis koko Babitsinen suku. Joo. Se on klaani. Klaani! Se on niinku, sun sisaruksilla se on hirveästi lapsia. Ja, on, ja joo. Se, niinku, se on. Montas lasta on niillä yhteensä? On elämässä. Kirkalla 5, Annalla 5, Ykällä 3, Samilla 1. Sitten on lapsella, sitten on vielä niin kuin mun äiti on elossa, niin hänellä on vielä 1, 2, 3, 4. Mä en tiedä monta, mutta aika monen klaani, joo. Ja kaikkia ilmeisesti musiikki vetää. Kyllä ainakin osa lapsista on jo niin kuin sillä lailla mukana, mutta kaikille on yritetty niin kuin ihan sama kuin meidän isä yritti, että älkää nyt. Yrittäkää nyt opiskella, menkää, käykää se koulun loppu. Kaikille yrittää selvittää se, että opiskelkaa ihmeessä joku toinen ammatti, koska silloin on varaa valita. Niin kuin tässä ammatissa monet ihmiset väsyy.
ja haluaisi levätä tai kerta kaikkiaan niin kuin tehdä jotain muuta. Ja sitten kun se aika tulee, niin sulla on joku muu juttu, mitä sä voit niin kuin tehdä. Se on kauhean tärkeä. Mutta ei tämä ole ollenkaan hassumpi valinta. Mutta se joko sopii tai sitten ei. Että kyllä mä niin kuin tällä alalla, varsinkin naisille, niin nostan hattua, että ne, jotka jaksaa niin kuin paahtaa. Koska tämä on kuitenkin miesten maailma. Sitten ei pääse mihinkään. Eikä se ole niin paha maailma. Ei. Tänä maanantaina meidän ulkomainen vieraamme tulee Italiasta. Jos te muistatte kappaleen nimeltä Senzuna Donna, jotenkin niin, niin silloin te varmasti muistatte myöskin tämän herran. Hän nimittäin lauloi tämän Senzuna Donna -kappaleen Paul Youngin kanssa duettona. Zucchero. Obviously, you are not Eros Ramazzotti type of singer. Could we call you a bluesman? I don't like labels, but if there are a lot of blues in my music, is my favorite music is blues, rhythm and blues, gospel, all the black music. So I start with that, with this kind of music. Blues is, I'm not doing a typical blues music, so I don't know if the right is right to call me blues man, but
it will be an honor for me. This new album is more, can I say, more international in a way that is more, maybe less melodic than the others. But and less melodic is not the right words. Less Italian, more international, more research in the sounds from you know, Delta Mississippi to Radiohead, passing through the Italian melodies. It's something different. Your new album, Blue Sugar, is published in, as you said, in two versions, in English and Italian. And I believe in Finland we get the Italian one. Could you tell us, what do you sing about, your topics in songs? I'm talking about life. I'm talking about, you know, the serenity of my... When I was 11 or 12 years old, I'm talking about the flavor, the smell of the colors of that period that was so beautiful, so positive. If you weren't a musician and a singer, what would you do? What would be your profession? A vet. I love animals. I was a vet because I was a student at Pisa University, and I did 39 exams, and at that time I think it was 45. I still, so that's why I live in a farm and I love animals. It seems that you are very fond of this leopard skin imitation. It's not real, I mean, it's not true, it's a fiction, you know, of course. But you wear this like hats and clothes, does it make you feel wilder perhaps? No, this is a kitsch thing, you know. I know it's very kitsch, but it's something that has to do with the blues. You know, I saw a lot when I was in New Orleans last summer. I saw a lot of people, bluesmen, dressing with leopard or a hat. So I take this thing because I like, because it's funny, because it's funky. Funky. Kunnianarvoisa Pienobaarin yleisö. Meidän seuraava artistimme ei ole ollut televisiossa esiintymässä viimeiseen 10 vuoteen, mutta tänään hän on täällä. Saanko pyytää herra Juice Leskinen? Tervetuloa. Kiitos. Kun sä et ole televisiossa käynyt esiintymässä, niin katsotko sä televisiota koskaan? Aika harvoin. Onko joku semmoinen lempijuttu, mitä sä ehkä joskus seuraisit? Joo, mutta se on kilpailevalla kanavalla, mä en voi sanoa sitä. Etkä? Emmerdale. Emmerdale. Ja Father Ted. Father Ted. Joka tulee perjantaisin sen jälkeen. Se on nimittäin yksi mun lempisarjoista myöskin, mun täytyy sanoa. Saatko sä sanoa sen kilpailevalla kanavalla? Saadaan me sanoa ihan mitä. Kuka on sun lempihahmo Father Tedistä? Mä jotenkin arvostan Dougalia, siis ihminen, joka pystyy esittämään niin hölmöä, niin hänen täytyy aidosti olla varmaan hirvittävän viisas. Miten se tekee? No se on vaan hölmö koko ajan. Kukaan ei pysty olemaan siis hölmö 24 tuntia. Sillä on mitään sellainen ilme. Sillä on tähän. Tämä on
mä halusin nähdä. Ensimmäinen laulu, minkä esitätte, onko se Herjaa? Ei. Jeesus pelastaa esitetään sen vuoksi, että melko täsmälleen 25 vuotta sitten se soi ensimmäisen kerran Ylen kanavilla, ei siis kilpailijoiden. Ja ajattelimme, kun meitä pyydettiin tähän ohjelmaan esittämään 3 kappaletta, ja 2 meillä oli tuossa niin kuin varastossa noin vaan, ja yhtä ei pystytty esittämään, koska saksofonisti on jossain, missä helvetissä nyt lieneekään. Niin otettiin yksi vanha biisi, joka sitten sattui olemaan tämä 25 vuotta sitten ensimmäisen kerran radiokanavilla esitetty mun tekele. Siis sitä ennen mitään, mitä mä olin tehnyt, ei ollut esitetty radiossa, mutta jo 25 vuotta sitten Jeesus pelastaa esitettiin. Ja Heikki Harmosen soitti omassa ohjelmassaan. Kuunnellaan. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei huumekauppiaat nyt enää hassiksella rahaa tee. Jeesus nousi kolleista ja kauppiaita suojelee. Ja terveelliset elintavat pääsee kunniaan. Nyt juodaan Jeesus viinaa, tullaan Jeesus humalaan. Ja tapellaan, kun Jeesus silloin tälleen uhrin tarvitsee. Ja Jeesus purkaa leukoihin ja Jeesus sulkee kainaloon. Ja Jeesus hattu päähän ja Jeesus paita yllä. Ja sitten kaikki rivi mennään, Jeesus käveli ylle meitä, meidän oma paita kaupan Jeesus ohjatkoon. Orgioihin Jeesus kyllä sallii sen. Mun Jeesus kalja mukana me Jeesus korillinen. Monet synnit muut saamme anteeksi nimen Jeesukseen. Juise, sä oot persoonana aina aika monijakoinen ja lauluntekijänäkin vähintään kaksijakoinen. Miten sä luulet, että... Sano skitsofreeni. Skitsofreeniko. Joten mitä sä luulet, että psykoanalyytikko niin analysoisi sua? Mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta mä oon muutaman kerran joutunut turvautumaan psykiatrin apuun, koska lanttuu niin kuin aika ajan vähän hajoilee. Ja hän on sanonut, että
että jos sulla tulee ongelmia tulla toimeen hulluuteskaan, niin yritä kestää, koska se on juuri se, mitä sä oot. Eli älä yritä korjata sitä. Joo, ettei kande korjaa mikään kunnossa. Ei se ole kunnossa, mutta siis se on juuri se, joka tuottaa tätä kaikkea. Niin. Onko sinussa lauluntekijänä olemassa joku puoli, jota kukaan ei ole vielä löytänyt? Mä nyt en välttämättä tähän hätään löydä mitään sellaista puolta, mutta aika usein tulee eteen semmoinen juttu, että tajutaan niin kuin joko tämä tai tämä puoli, eikä sitä, että se on yksi kokonaisuus, jota ei välttämättä niin kuin kannata mennä hajottamaan, koska ihmisessä on aina nämä vähintään kaksi puolta. Eli suurimman ilon rinnalla siellä on suurin suru. Ja ei voi tehdä biisiä, niin kuin joka kertoisi toisesta tai toisesta, vaan molemmista, jotta se niin kuin tavoittaisi sen kuulijan. Missä vaiheessa huomasit, että sulla on tämmöinen kertojan sielu? Ensi vuonna. Ensi vuonna. Koska mä muistan joskus lukeneeni sun elämästä sen verran, että kun sä oot siellä Juankoskella kasvanut, niin sehän ei ole kauhean tämmöinen niin kuin virikkeellinen ympäristö, vai onko? Ei, se oli erinomaisen virikkeellinen ympäristö, ehdottomasti. Minkälaista se oli? Se oli hyvin pieni, 2500 ihmistä käsittävä teollinen yhteisö keskellä mettää. Eli siellä oli niin kuin ympäriltä tämmöinen aika vahva niin kuin maalaisuus. Ja sitten se kuitenkin oli niinku teollinen ympäristö, että siellä oli duunareita. Ja sitten siinä oli tämmöinen, miten mä nyt sanoisin, että kun mä olin teini-iässä, niin siellä esimerkiksi kunnan valtuustossa oli tämmöisiä vasemmistodemareita ja kokoomuslaisia, eikä ketään muuta. Eli se oli äärimmäisen niinku virikkeellinen ympäristö. Siellä ei niinku voinut tavallaan... Jos oli vähäkään utelias, niin ei voinut asettua kummankaan puoleen, vaan piti niin kuin heilua siinä välillä. Ja sehän oli äärimmäisen rikastavaa jo sinällään. Parempaa kuin mikään, mitä mä tiedän tähän mennessä. No ne on pystyttänyt sulle patsaankin sinne. Joo, mutta se on teidän, teidän patsansa, ei mun. Niin, mitä sä ajattelet siitä noin niin kuin taideteoksena? Musta se on tilanteeseen nähden hyvinkin ansiokas. Mä tiedän kyllä, että Villu Jaaniso, joka sen veisti, niin ajatteli varmaan hyvinkin pitkälle sitä, että tämän patsaan avulla hän tavallaan niin kuin pystyy asettumaan Suomeen asumaan, minkä hän kenties on tehnytkin. Mutta sen jälkeen hän on tehnyt paljon hyvinkin ansiokasta toimintaa. Josta en tiedä, olisiko se ilman tätä patsasta tapahtunut vai ei. Mä nyt en sitä patsasta niinku... Se nyt on yksi näitä juttuja, jotka on tai ei ole. Ei se merkitse hirveän paljon. No, Juankoskella sä oot sankari, mutta sä oot myös... En mä oo Juankoskella. Etkö sä oot sankari? No patsaan ne on pystyttänyt. Eikö se ole vähän jo tämmöinen niinku sankaruuden merkki, että jos Suomen maassa saa patsaan, niin... Kyllä se on vähän tämmöinen niinku... Juankoskelasta ajattelee, että he on sankareita, koska mä oon sieltä. No sä oot Juankosken tuonut Suomen kartallekin. On se nyt sentään. Niin. Kuka olisi kuullut Juankoskesta ilman sua? No esimerkiksi Hetekan keksijä on sieltä. Tota mä en tiennyt. Etkö? En tiennyt. Mun piti tulla sanoa se sulle. No niin, että. No koko kansan sankarina, kansa rakastaa sua. Ootko sä saavuttanut kaiken vai onko joku mennyt vikaan? Ensiksikään tuosta, että kansa rakastaa mua, niin mä olisin aika lailla. No, minä olen osa kansaa, minä rakastan. Tunnustan avoimesti. Rakastatteko te? Joo. Et voi väittää nyt vastaan. 1, 2, 3, 8 ihmistä. Niin, no se on kuule... Suomessa voi olla 4,999,002 ihmistä, jotka ei rakasta mua. Minä väitän, että he eivät ole aitoa Suomen kansaa. Ei, siis tämähän on semmoinen juttu, niin kuin, että taiteilija on, niin kuin mäkin nyt kaikin voimin yritän olla, niin aina täytyy niin kuin pyrkiä tekemään jotain, mitä ei ole ennen tehnyt.
Ongelma on se, että kun mullakin on helvetin pitkä ura takana, niin multa odotetaan sitä, mitä mä jo oon tehnyt. Ja mun sielu taas ei salli sitä. Ja aina pitää niin kuin löytää kompromissi sen suhteen, mitä odotetaan ja mitä haluaa tehdä. Ja nyt kun mä tuossa loppukesästä sain tavallaan niin kuin tämän solmun puretuksi, niin mä luulen, että nyt mä oon taas niin kuin oikealla jäljellä. Eli mä en tee sitä, mitä mun odotetaan tekevän, mutta mä teen sitä, jota mun tiedetään tekevän. Onko seuraava laulu Meisseli nimenomaan tämän solmun purkautumisen? Se on yksi hyvin tärkeä juttu. Mulla kesti jumalata monta vuotta, että mä sain sen biisin tehdyksi. Mä ajattelin heti, että onko se Viagran voimalla tehty lastenlaulu? Ei. Mä halusin olla niin korni kuin mä kehtaan. Ja kun näitä biisejä treenattiin, niin kaikki naureskeli, että ei saatana, ei tämmöistä voi olla olemassakaan. Mutta sitten kun se toimi niin jumalattoman hyvin, niin kuin studiossa huomattiin, niin havaittiin niin kuin kaikki iloksemme, että jumalauta, se on aika helvetin hienoa musiikkia. Se nyt ei ole niin kuin kaikkein sitä, mitä mä haluan sanoa, mutta 48-vuotiaalla eturauhasvaivoista kärsivällä miehellä saa olla oikeus olla korni. Jos on löysällä sun ruuti, voi niitä kiristää. Ja jos tiukkaa tekee, saatan sua piristää. Tällä meselillä, se on nimeltänsä Dick, joystick. Ja näin meidän kesken mun nimi on Freuderick. Ja kysyy kaikesta. Ja naiset ensin Muskalle. Mikä on mukavinta, postikorttien kirjoittaminen, rullaluistelu vai hetulan heittäminen? Toistan kaikki kolme yhteensä.
Aivan oikein, sinä olet laulanut näistä kaikista. Juise, jos kotimaisten kirjailijoiden All Time All Stars pelaisi jääkiekkoa Ilvestä tai Tapparaa vastaan, kuinka paljon jääaikaa antaisit ketjulle Viita, Leino, Linna ja peluuttaisitko pakkipari ja Huovinen Valtari tämän kentällisen kanssa? Sillä ehdolla, että Jalli Sarkemo ei olisi omistajana tässä. Hyvä Juise, oikein. Ja sitten asiaan. Muska, kuka lauloi kappaleen Outoon valoon albumilla 15 yö vuonna 79 siis? Juise. Väärin. Yöyhtye. Se oli Jari Yliaho, Juise Leskinen Slam-yhtyeen kitaristilaulaja. Vai mitä Juise? Oikein. Oikein. Jukeboksi tietää kaiken. Kenen sävellyksiä ovat kappaleet Sininen tarina ja Miten on päällikkö? Kenen kipaleita? Täytyy myöntää, että mä en tiedä. Juise ei tiedä. Muska tietää. Mä näen selvästi Muska Muskan tietää. Ilmeestä. Niin, mutta tämä on oikea vastaus. Se oli väärä vastaus. Muska ei, oli hyvä. Joo, mä Dave, en tiedä. Dave. Se on oikea vastaus. Dave Lindholm, hyvä Muska. Tästä tuli ylimmäiset pointsit. Ja Muska jatkaa. Kuka on Elton Johnin kuuluisa Aisapari tekstittäjänä? Anteeksi, mä en kuulu Juise. Bernie Taupin. Bernie Taupin. Aivan oikein, Juiselle pointsit siitä. Hyvä. No Juise, kuka tai ketkä ovat levyttäneet kappaleen Tie Kairoon? Julie Driscoll ja Brian Ogre and Trinity. Hyvä, sanoppa vielä joku suomalainen siihen. Hetkinen, mä kuulin sen tässä juuri äsken. En kyllä nyt saa päähän. Ei se okei, siis mitä mä vastasin, niin riittää vastauksia tähän kysymykseen, koska sen jälkeen kukaan ei tehty sitä paremmin. Aivan oikein. Se oli kirka muuten. Oisitko sä tiennyt? Oli. Kyllä mä Julie Driscollin ja Brian Ogren muistan. Hyvä, Muska. Joo. Kuka kotimainen kitaristi levytti instrumentaalin Patsy Moss vuonna 1974? Kova kitaristi. Patsy Moss. Jimmy Sume. Väärin, se oli Albert Järvinen. No niin, Juise. Okay. Mikä Suomessakin vierailut bändi on levyttänyt kappaleen Proud to be a honky woman? Proud to be a honky woman. Siis tää ei voi olla Rolling Stones. Ei. Honky tonk woman. Olisiko Omar and the Howlers? Väärin, mutta kuka tähän on tehnyt suomenkielisen sanoituksen? Minä. Aivan oikein! Ja kuka sen on suomeksi esittänyt? Muska, kerran. Proud to be proud. Suomeksi löysä nainen. Löysä nainen. Muska and the Hot Dogs. Se on tää nimi, joka... Siis, mikä sen nimi on? Se oli se just se... Joo, musta se on hyvä kanssa. Se on todella... Se oli hirveen hyvä esiintyjä. Se oli toi... Ja jatkuu. Muska, mikä yhtye sai... Taivaallinen Jukatu. No. Sano, mikä sen nimi on. Minkä? Se Mimmin nimi. Se oli täällä joka Suomessakin. Oli sorry, unohdin. Vinegard Show. Just näin. Ja Elgi Bruks. Elgi Bruks. Just. Noniin. Loistava, joo. Ja Muska. Mikä yhtyössä sai megahitin kappaleesta Dancing in the Streets vuonna 1964, kun Mary Wells ei halunnut levyttää laulua? Mikä sit sai Dancing in the Street? Herranen aika. Kyllä mä tiedän, kuka sen on suomeksi. Löytyykö Juiselta? Martha and the Vandellas. Aivan oikein, hyvä Juise. Hyvä Juise. Muska, kuka löydettiin kuolleena Landmark? Hotellista Hollywoodista lokakuun 4. päivä 70. Janis Joplin. Hyvä, oikein. Juise, kenen sävellys on Me and Bobby McKee, joka Janis tulkitsi tolkuttoman hyvin? Christopher. Hyvä, Juise. Ja viimeiset kysymykset ensiksi Muskalle. Mitä teet vähän ennen kyyneleitä?
Keskityn. Hyvä, se oli oikein. Ja Juise, minkä kysymyksen olet esittänyt, jos Muska vastaa da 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 da? Kuka osaa venäjää? Hyvä, no niin. Taivainen Jukka Boksi, kuka on voittaja? No minä sanoisin, että kyllä tuo Juise ehkä enempi tiesi, mutta Muska on erittäin hyvä kanssa. Oi, kiitos, kiitos. Kiitos. Naiset ja herrat, mutta tässä oli kaikki tältä erää. Ensi viikolla Linnunradion pianobaarissa mukana Miljoonasade, Sari Kaasinen sekä uudelleen koottu Blondi. Juuse, hei, tuu tänne baariin, älä jää sinne seisomaan. Muistatteko se niin? No niin, mä ajattelin, että sä jäät sinne kerjään lisää aplodeja. Ujosti.